Kun loilee taas Suomen Turussa, Kylpylässä, hotellihuoneen ikkunasta tämmönen maisema. Ja mä voin näyttää tuosta kuvia, millaisia altaita siellä oli. Elikäs tossa on nyt niinku se yleisesti. Tosta tulee semmonen liukumäki. Aika loiva. Sitten tossa on ulkoallas. Tosta ei näy kovin hyvin sitä ulkoallasta, mutta sitten tossa on allasosastolta joku kuva. Sitten tossa oli semmonen orehierontapiste. Tässä on nyt sit se liukumäki, mikä tuli siinä ensimmäisessä kuvassa. Ja tässä näkyy plus sitten näytti olevankin. Se koskettaa Karibia Turussa siis. Ja tuolla näkyy edelleen Tuomiokirkon tornikin. Silleen. Tällaista tällä kertaa. Ehdottakaa, mistä vois tehdä videoa ja kommentoikaa ja tykätkää. Ja vois tilatakin, jos tykkää ja haluaa. No moro!